Oi viiniä, tää on hyvä vuosikerros, kyllä. Kyllä maistuu. Tietysti tätä naapurissa syödään paljon köyhemmin. No kyllä maistuu, mutta eikä se ollut vähän kallistakin. Ei ollut, ei maksanut mitään. Antaisitko rypäleen? Annatko fileet? Meillähän syödään aina hyvin, koska... Joo, meillä pöytä notkuu muutenkin kuin jouluna, koska... No, koska... Mitä sitä salailemaan? Meillä on asiat mallillaan, koska me varastetaan kaupasta. Kulta, antaisitko voideen? Mä sieltä hummerin takaa. Tästä tulee.